Oppisopimuskoulutuksen suosio kasvaa. Suosiota selittää käytännön työn ja tutkinto-opiskelun yhdistäminen sekä opiskeluajalta maksettava palkka. Marokosta Suomeen muuttanut Leila Böshri suorittaa ravintola- ja catering-alan perustutkintoa oppisopimuksella. Hänelle syyt oppisopimukseen olivat selvät. Ammattitodistus tämä ensimmäinen, sitten tuli palkkaraha, mutta ammatti mä tarvitsen, tämä pakko ensimmäinen, sitten raha, palkka, jos. Oppisopimuksen suosiota selittää myös se, että hyötyjä tunnistetaan nykyään enemmän. Halutaan opiskella jotain tutkintoa, hankkia lisää osaamista ja samalla yhdistää työ ja olla työssä ja tehdä siitä sitä tavallaan saada palkkaa samaan aikaan. Niin. Maahanmuuttajataustaiselle opiskelijalle oppisopimustapa voi olla hyvä tapa suorittaa tutkinto, koska sitä voi muokata jokaiselle opiskelijalle sopivaksi. Tutkinnon sisältö on kuitenkin kaikille sama. Ajatellaan, että kun oppisopimus on aina yksilöllinen, niin niitä tavoitteita vähän ehkä palastellaan. Voidaan myöskin tukea sen maahanmuuttajaopiskelijan esimerkiksi kielen kehittymistä. Leila kokee, että suomen kieltä on oppinut paremmin nimenomaan töissä. Totta kai paras, paras, koska mä opin suomikieliä paljon, kun mä menin opiskelija. Koska aina kaikki mä töissä on suomalainen ja mä opin tosi hyvä paljon asiat, kun mä menin opiskelija. Koska kun mä menin opiskelija pelkkä 3 kertaa kuukautta, ei riitä, mutta töissä joka päivä katso sama työkaveri, mä opiskelija suomekin tosi hyvä. Oppisopimuksen kautta maahanmuuttajataustainen opiskelija voi päästä paremmin kiinni opiskelu- ja työkulttuuriin. Ja sitten samalla ymmärtää sen työn ja opiskelun yhdistämisen.